korostaa, että tätähän ei kannata yrittää missään, eikä koskaan, eikä kenenkään. Tämä on sen verran vaarallinen laji. Älkää tehkö tätä, vaikka aika moni sitä kuitenkin tänäkin uutena vuonna taas kokeillaan. Joka tapauksessa siis terve. Kaikissa lajeissa on tärkeää hyvä alkuvalmistelu. Niin tässäkin. Eli kannattaa ottaa siis paukku. Näin. Just niin. Kun on otettu paukku, niin sitten mennään kauppaan. Käydään 2 kaupassa. Se toinen kauppa on rakettikauppa. Sitten shoppaamisen jälkeen mennään tietenkin jo paikalliseen ja otetaan paukut siellä. Näin. Ja sitten mennään taksilla kotiin. Ja koska matka on pitkä, niin siinä saattaa joutua taksissa ottamaan paukut. Ja sitten aletaan odottamaan puolta yötä. Ja koska aika tulee pitkäksi, samalla kun katselee televisiosta komisarion palmu-uusintoja, saattaa joutua ottamaan paukut. Sitten Senaatintorin kellot alkaa pikkuhiljaa kilkuttaa 12 glonkotiglon. Ja on aika sit sonnustautua ulos. Mutta ennen kuin lähdetään sinne pakkaseen, niin kannattaa ottaa lämmin pikku tujaus. Pieni. Siinä hötäkässä saattaa suojella sen jo hanskat ja hattu ja takki hävitä, mutta